Hoy. Pase al hueco medido. Recap. Paso que recibe el... ¡Ay! Me gusta ese balón. Ya no muevo. ¡Oy! ¡Ihana! ¡Ihana! Pero ya era ripa, rey. ¡Toma, tú! ¿Qué estará pasando por su cabeza? De momento no se decide. ¡Por lo menos! ¡Ay, mi cae pasta! ¡Ay! ¡Ay! ¡Ya ri, pari! ¡Ay! ¡Isto! ¡Cómo había el hueco y que bien ha reaccionado! ¡Mika cubio! Oi! Otta haltu, on mielinä. Pirre. Qué buena presión en ataque. Puede crear problemas si sigue avanzando. A la fin. Si lo ven tan claro como yo, se van a lanzar a la contra. Uy, ya no. El equipo rival se hace con la bola y pone fin a la jugada. Oy. Dominance. Dominance. La juega en corto. Hyvä kuvia. Move. Qué bien buscó el hueco. ¿Cómo es el lateral? ¡Ah! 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 Pierde el balón y tiene la oportunidad de atacar. Ojito que se pueden poner. Oh, no, ¡Oy! Pirkko. Oli Nazario. Pirkko Nazario. Onks tätä kokeiltu vielä täällä? Oho. Haluaisit vaihtaa. Nyt on. Ei siinä. Tulee vielä. La jugada puede estar ahí. Tulee! Buen pase filtrado. Oli siirto. Oi. Tälle. Sen on nyt uskaltanut yrittää näillä käännöksillä. Ja lisää! Ja lisää! Oh. Rakeini. Mitä vittu? Mihin toi juoksi? Pearson. Mikä henkse. A ver que se saca de la manga. Hienoo Pirkko. Mikä palli! Oi. Corner bien sacado. Se ha ido el peligro de ese corner. Están. Oi. No puede fallar. ¡Ey! ¡Pista esa!
täällä ei! Tulee Masalle. Ja vielä Lukulle. Mulla oli muuten laite. Mä oon jutellut täällä jo aika paljonkin. Kun miettii kukaan ei vastaa. En mä oo kysynyt suoraan keltään mitään niin ensin. Mä en tykkää yhtään. Sube por la banda y busca el pase. Morti! Joo, no niin. Joo, no niin. Paljon sulla on viikko. Quedan unos minutos para que esto acabe. Los equipos están empatados. La afición anima a tope para llevar a su equipo en volandas. Menudo momentazo de tensión. Poliisi on Rimataito. Oi, vasapol. Pirkko liian ote. Ja Riitari, kylmä piile. Mitä se tilaa antaa? Ai ai! Ai ai! Tulee liikaa Virtua. Kato painetta, painetta. Joo, se on sitten kun tyylittää ja... Ei, mä olin ripareilla, mutta ei. Miten se aina on rima tai tolppa? Loistavaa, loistavaa peli, jätkät. Voitti. On pointtia se, että tukkaan ei oo päässä. Pilkku. Ei. Mitä hemmulia? Mikä se oli se toinen? Oli no cafe. Toi vitun ratio. Niin. Ja neljäs. Ai oi oi oi. Mette la pierna correttamente para cortar ese balón envenenado. Ese pase al hueco puede hacer daño. Hace falta ser optimista. Gol. Se molari tulossa puolesta. Falla por completo en el pase. El triunfo está a un solo gol y lo sabe, pero se les acaba el tiempo. Mira. De Paero. Ahí está, ihan. Señoras y señores, entramos en el descuento. ¿Cuántos minutos serán de más, Ruiz? Bueno, pues van a ser dos minutitos más. Gracias, Antonio. ¡Siirta! ¡Ei vittu, mitä taikaa oli! Mitä taikaa oli, Stena? Pasa así, quédate en tu casa. Siellä mennään. Mous. Vittu Stella, mitä taikaa! Eiii! Stella! Mä sen... Miehen? Vittu kaikille noita aafereja. Vittu painetta Sweet Dreams vitun mulku. Vittu kun painaa vaan ohi! Oi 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 oi! Ei! Ai! Tänne se pallo. Sitä on vielä uudestaan. Ei tarvi. Ei vittu mikä se vettä. Ja mennään. Petoja, petoja! Pearson. La pone en la zona del segundo palo. Pistä sisään nyt, pistä sisään, älkää huutele.
Oliko maito? Oli. Jos toi on. Oi juma, toi oli kyllä likane. Stena. Hyväkkää. Oi! Nyt oli uusi vapari. Joo. Kolme jäävä. Tuli aggressiivisesti, mitä he. Oi vittu, nää voi olla kyllä. Oi. Älä mennä! Ai niin. Se on jo tuolla. Ei. Oi, tulee kova pressi. Ei tuu. Ei kai, kun me pistetään pelipakettiin. Mä juoksen ihan täysillä. Mä en pääse mihinkään. Mä. Vittu tossa kestää. Mä jatkoin puhkia tällä kertaa. Ei jumalauta ku... Miten mielenkiintoista peliä. No sä et saa niin paljon ruokaa esimerkiksi, kuin mitä sä oikeesti saat. Ei, kun se on non. Mitä hevonen? Ei, kun sehän on non. Mitä helvetta? Vaikka on vasta liiton dialekista. Se on jo törkeä. Oh! On muuten slaus. Niitä on muuten ollut ennenkin. Niin on. Ai vai. Oli ihan Zlatanin näköinen. Oli jotain tämmönen luihu. Mä lämpytiin. Ripari. Se lo deben a su afición, por eso están empezando a ver al rival con más gana. Eso ya saben. Pitää pistää päälle. Ihan mieletön. Ihan mieletön kanssa. Vaya saque de banda con el patio del colegio. Luokse villi lapsi. Loistavaa. Quiere crear algo en ataque el Matlas. Ey. Se la juega y se lleva el cuero. Sale sin problemas a por ese balón. Se lamenta. Tú nada, di Alexin. El balón cambia de dueño. Loistava. Excelente pase. ¿Qué es qué? Pikka. Niin, kun nyt on noita pelejä, niin ei se oo kyllä. Se on sairas vakuutus, niin on kipu vedellä. Joo. Oi! Älä herra jumala! Onneks viilsi. Siis on. Viiden tähän tipi. Nää kaikki tuomitsee, mutta se fakta on vaan se, että te kaikki haluaisitte olla niinku me. Se on ihan tot. Se on ihan tot. Kyllä mä pelaisin mielelläni nyt jatkoa. Ainakin haluaisin sen tämän. Vielä yhtä komea. Mä tarkoitin saatana, että mä valtaan täällä koko maapallon saatana. Oi, ottakaa oi. Siitä. En mä haluakaan olla. Koko ajan helposti. On kyllä... No on estänyt mut. Joo, yritin. Mä niinku kuulen ton äänen, niin lupaan syöttää. Se on vähän niinku pyytäis potilta vai? Kyllä. Pst.
tuli katsomasta. Oi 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 oi. Ai vittu. Calvo. Aseguran los pases hasta encontrar el hueco. Via, via. Buen pase buscando las pases. No, come on. Oye, move. Ese gol les... No, no, oikeesti. Joo, pointti. Pueden adelantar a su equipo. Yleensä pitkät on kankeita. Mutta nopeita. Kato, kato, ihana, ihana. Oi. Mira que es difícil perderte directamente sacando el lateral. Oi. Nyt Pirkko, nyt Pirkko. Miksi sun täytyy nyt tähän loppuun sitten viedä se mun muna? Sitten olet siitä, headfuckia. Gol! Oi, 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 nyt oli kaukaa. Ai vittu. Ai vittu. Intenta hacerse con la pelota. Cuidado con el contraataque que lleva peligro. La avalancha de la contra sigue adelante imparable. Gol, gol, gol. Räjähti muna, vaikka onkin jo kummi. Sori, hyppäsin kaulun. El centro llevaba muchísimo peligro, pero no ha conseguido superar a ese hombre. Pase milimétrico al espacio. Oportunidad para ampliar diferencia. Gol, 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 gol. Tulee tänne kyllä. Nostetaan mallia. Morkula mort. Maestron täällä. Mitä? Mitä? Novak. Hyvä emoli. Mordi! Tripari Merchantti! Wow, dude! Ei oo vaan uusi! Se oli nopea tuonne. Kumpi painaa? Hän voit painaa sen maaliin. Ja ui jumala, ui jumala! Ei riitä kyllä. Riittää! Ui, onks tää se sama veskari? Moreira. Magnifico aguantando la presión y escondiendo el férico. Ya muerte. Ay, mi me está corriendo gol. Antes de decirte. Abortan el contraataque. Pueden chuparla. What the fuck? Se deshace de su paz. Oye, neljäs killi. Tää pusku. Balón al hueco.
Noo, laittava pallo, hei! Mitä emoja? Otamo... Paradise girl! La portera despeja de puño! Näkee! Balón arriba, puede haber peligro! Mitä? Oh!